Moi, me ollaan Pie ja Simo, rakastetaan roadtrippejä ja nyt ollaan taas yhdellä semmosella. Hyppää kyytiin ja lähde meidän mukaan ajomatkalle läpi Suomen. Me ollaan nyt vielä täällä Savonlinnan ja Kerimäen seudulla, että me tultiin silloin Punkaharjun kautta tänne. Sitten ollaan kierrelty vähän seutuja ja eilen käytiin illalla kävelemässä tuossa Savonlinnassa. On ollut tosi huono sää, että on oikeastaan satanut koko ajan ja ollut pilvistä. Ollut semmoinen koiran ilma ja aika kylmäkin itse asiassa. Tässä on varmaan muutama klippi siitä. Joo, me herättiin tänään tosi sateiseen aamuun ja ukkonenkin on aika ajoin paukkunut. Me vähän ajateltiin, että jos me siirryttäisiin nyt tässä aamusella tonne Savonlinnaan, meillä olisi siellä ainakin yksi tosi kiva käyntikohde mielessä, mutta sitä ajatellen me halutaan kyllä odottaa, josko huomenna olisi vähän aurinkoisempi päivä. Mutta ajellaan varmaankin nyt sinne kulmille jo valmiiksi ja kokkaillaan siellä sit isompi satsi taas ruokaa valmiiksi, kun edelliset loppu just eilen. Kerimältä tänne Savonlinnan keskustaan on noin 20 kilometrin matka. Ja tämä Savonlinnan keskusta on sijoittunut saarille ihan tänne järvimaisemien keskellä. Me suunnitellaan ja ostetaan aina kerralla vähintäänkin 1 viikon ruokatarpeet ja sitten vaan kokkaillaan niitä järjestyksessä, mikä on esim. Jo menossa vanhaksi tai mitkä raaka-aineet kestää pisimpään. Ja kuten ollaan joskus aiemminkin mainittu, niin kaivataan tälleen pakun keittiövaristuksessa eniten just ehkä isompaa pakastinta ja tietty myös astianpesukoneet. Sade alkoi vähän hellittää iltaa kohti, niin lähdettiin vielä pikkukävelylle. Täällä Savonlinnan keskustassa on tosiaan yksi Suomen linnoista, Olavinlinna. Se on maailman pohjoisin keskiaikainen toiminnassa oleva linna. Ja sitä alettiin rakentaa vuonna 1475 tähän kallioiselle saarelle järven keskellä. Tultiin nyt käymässä pienelle iltakävelylle katsoa tätä Olavinlinnaa, vaikka onkin aika kylmä ja syksyinen sää. Kun lähteekin Olavinlinnalta takas kohti satamaa, eri reittiä kuin tuota rantaviivaa pitkin mitä tultiin, niin pääsee kulkemaan läpi vanhan Savonlinnan. Tässä on tosi tunnelmallinen Mukulakivikatu ja vanhoja puutaloja putiikkeineen ja ravintoloineen. Mutta tänään nyt vihdoin piti paikkansa toi sääennuste ja paistaa aurinko ja on sininen taivas. Ja me ollaan odotettu tätä jo tosi kovin. Tänään meillä on suunnitelmissa mennä nyt vihdoin sinne Sulosaareen, joka on siinä Savonlinnan keskustan tuntumassa. Siinä on se joku, onko se joku kasinohotelli? Semmoinen kasinohotellista lähtee semmoinen polku semmoiseen Sulosaareen.
joka on ennen vissiin toiminutkin just sen niin kuin vanhan ihan kylpylän niin saarena ja siellä on ollut jotain huviloita. Jos on lukenut oikein. Niin me ollaan käyty siellä kerran joskus monta vuotta sitten talvella kävelemässä. Ja silloin se oli se polku sinne ihan semmonen jäinen ja me liukasteltiin siellä lumihangessa. Mutta se näytti tosi kivalta se saari, niin siitä asti me ollaan haluttu käydä siellä kesällä. Ja nyt tänään se tapahtuu. Ja siellä on myös semmonen lettukahvila semmosessa pinkissä huvilassa. Se taitaa kyllä olla vaan kesäisin auki, koska silloin se talvella ei ole ollut. Ja sinne on vissiin välillä aika pitkät jonot, mutta katsotaan mikä meidän tuuri nyt on, että saadaanko me tuolla saariseikkailulla myös letut vai. Mut semmoista tänään. Me nyt käpöteltiin tänne Sulosaareen, jätettiin autoparkkiin tohon sillan toiselle puolelle, sitten siitä käveltiin semmonen silta tänne ja nyt tossa oli lettukahvilalla aika inhimillisen vähän ihmisiä, niin me ehkä kohta pistäydytään siihen ja nyt käveltään vaan ensin vähän tätä saarta ympäri, että tässä menee tämmönen polku, niin me mennään ihan tätä rannikkoviivaa pitkin, niin tässä näkyy kivasti tuo järvi ja on kivat maisemat nyt kun paistaa aurinko. Äsken meni joku vene tosta ja on kiva käpötellä. Onks teistä joku käynyt kans tossa Kalliolinnan lettukahvilassa? Siellä pystyy valitsemaan niinku laktoosittoman tavallisen tai gluteiinittoman letun ja sit siihen voi valita niitä täytteitä sit oman maun mukaan, makeita tai suolasia. Jos te olette käynyt joskus, niin jättäkää alle, että mikä teidän suosikkikombo on.
Nyt on käyty letuilla. Me otin semmoisen, missä oli kermavaahtoa ja kinuskikastiketta ja Simolla oli suklaakastiketta ja kermavaahtoa. Ja oli ihan niinku parempaa kuin odotettiin. Kyllä. Et suosittelen kyllä käymään, jos on täällä päin just. Täällä se Paku otti meitä. Simo nyt toimii kaupunkioppaana ja esittelee Savonlinnaa vielä nyt, kun oli aurinkoinen alkuilta. Tuolta Sulosaaresta, jossa oltiin äsken, pääsee kävelen toista siltaa pitkin myös tänne keskustaan. Tuo silta näkyykin varmaan tuolla taustalla. Eli sen parkkipaikan läheltä, jossa oltiin, lähtee silta, joka tulee tähän Aleksin aukiolle satamamaiseen rantaan Savonlinnan juna-aseman lähettyville. Tässä laiturissa on myös nyt tämmönen museolaiva, SS Mikko. Se on puurunkoinen tervahöyrylaiva ja sitä on käytetty 1900-luvulla puutavaran kuljetukseen. Nyt tää on museolaivana ja välillä sillä tehdään vissiin yleisöristeilyjä. Ja tässä kyllä tuoksuu terva. Nyt tultiin vielä illan päätteeksi tähän Kerimäen kirkolle. Että on tää maailman suurin puukirkko. Ja Simo on tän kupeesta kotoisin, niin ollaan käyty tässä ennenkin pyörähtämässä, mutta nyt tultiin taas ja se on kyllä tosi upean näköinen ja toi keltainen sävy on kiva. Mutta me tultiin nyt taas tälleen iltasella, niin se on jo kiinni, mutta sinne pääsee myös sisälle tutustumaan. Ja sit tossa kellotapulirakennuksessa, mikä sen nimi onkaan, niin siellä on kuulemma kahvila. Simo on joskus piipahtanut siellä, mutta mie en ole käynyt siellä. Sitten myös tonne kirkon ihan ylimpiin osiin pääsee tutustumaan, jos haluaa. Tämä kirkko on siis 45 metriä pitkä, 42 metriä leveä ja 27 metriä korkea. Ristin ylin kohta on 37 metrissä. Se on siis tosi iso ja sinne mahtuu yli 3000 ihmistä istumaan. Eli se on maailman suurin puukirkko. Tämä kirkko on valmistunut 1847 ja siitä onkin tämä toinen vuosiluku. Mutta me ei tiedä mitä tämä vuosi 1911 merkkaa. Tuo sivu on valmistunut talvikirkko 1932 ja myöhemmin vielä uusikin 1953, mutta ne ei täsmää tuohon vuoteen 1911. Mutta meillä on nyt sellainen tilanne, että me vihdoin päästään kohta starttaamaan ja jatkamaan meidän matkaa eteenpäin ja vähän niinku uusiin kohteisiin, mitä ollaan odoteltukin. Mutta meidän pitäisi nyt ensin tehdä vähän töitä tässä loman välissä, niin me ehkä pidetään nyt seuraavat 1 tai 2 päivää vähän semmosia työpäiviä, että sitten ne vaan hurahtaa ohi töitä tehdessä. Mut sit jos saatais ne muutamat hommat nyt tehtyä ja pois päiväjärjestyksestä, niin sit päästäis taas energiaa täynnä jatkamaan matkaa ja
olisi aikaa sitten taas seikkailla rauhassa. Ota me viritetään meidän antenni. Nyt se on viritetty. Seuraavassa jaksossa me pistetään hetkeksi pystyyn meidän liikkuva toimisto. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa. Nyt voit olla mukana mahdollistamassa Roadtrip-sarjamme julkaisua liittymällä kanavan jäseneksi. Kanavan jäsenenä näet seuraavan jakson ennakkoon jo nyt. Saat käyttöösi myös kanavamme jäsenmerkin. Löydät lisätietoja eduista ja kanavajäsenyydestä kanavan liity-nappulaa klikkaamalla.